Et sä vittis kuule napata polkupyörää ja käydä hakemassa ne. Ettekö hae suvasi? Niin. Sutsi kuuseen! Hae itse perkele keskellä yötä! Kaikkeen se jätkä keksi. Mitä se Renttu sanoi? Et usko kun kerron. Punnolla on hääpäivä ja se halusi, että mä lähtisin hakee Esson baarista sen silmälasit, että se sai lukea vaimolle oman kirjoittamansa rakkausrunon. Mitä sä hirmut? Häh? Sä oot sitten raaka! Voiku toi Turhapuro on tosi liikuttava. Kuinka sydämellinen ja ystävällinen naapuri meillä onkaan. Ja sä raaka Renttu otit sen verran hakee kaverille silmälasia, kun toinen on niin ystävällinen vaimolle. Liikkeelle siitä niin kuin olis jo. Tämä vielä muistetaan. Totta kai muistetaan ja erittäin suurella kiitollisuudella. Ja kuulepa, vittikö varata meille pöytä sitten illaksi siellä Esson baarista. Tulla neuvomassa sinne yksivuotis hääpäivän keskikaljoille. Ja sanonpa oikein sydämelliset terveiset meille pääjohtaja Veijo Estolle. Terveisiä terveisiä. Niin kuin keltamukkien maa.